Olen Kari Onniselkä, toimin täällä Airamilla toimitusjohtajana. Toimitusjohtajan roolissa vastuullisuus tulee meidän strategian kautta kaikissa päätöksissä, meidän toimeenpanossa ja kehitysprojekteissa. Tärkeää, että se näkyy myös asiakkaille ja toimittajille. Meillä Airamilla luotettava kumppanuus tarkoittaa erittäin pitkäaikaisia asiakas- ja toimittajasuhteita. Meidän luottamusta rakennetaan meidän vahvojen arvojen ja eettisten toimintaperiaatteiden pohjalta. Meillä on myös sanonta, että luottamus nopeuttaa päätöksentekoa. Kannattavuus on perusta kaikelle vastuulliselle liiketoiminnalle. Ja jos ajatellaan kannattavaa liiketoimintaa, se mahdollistaa pitkäaikaiset investoinnit ja erilaiset kehitystoimenpiteet. Hyvä esimerkki siitä on esimerkiksi meidän Lahden tuotanto, jossa on investoitu vahvasti suomalaiseen osaamiseen.